Mihtarimurhat olivat kesällä 1971 Etelä-Suomessa tapahtuneita surmia. Murhissa kuolivat 3 nuorta naista. Lihtarimurhien takana oli mies nimeltä Ensio Koivunen. Lihtarimurhien ensimmäinen uhri oli 23-vuotias Salme Metsänikula. Salme oli alun perin kotoisin Anjalan Ummelijoelta ja oli muuttanut Turkuun opiskelemaan. 11. heinäkuuta 1971 Salme oli käynyt vanhempiensa luona juhlimassa äitinsä syntymäpäiviä. Salmen äiti oli tarjonnut tyttärelleen rahaa matkaa varten, mutta Salme ei niitä huolinut. Salme uskoi olevansa taitava liftaaja, joka pystyisi tunnistamaan hankalat kyyditsijät. Kotimatkalla kuitenkin kävi jotain. Matka alkoi linja-autolla Anjalasta kohti Helsinkiä, jonka kautta tarkoitus oli päästä Turkuun. Salme oli jäänyt pois Korjalla, josta hänen oli tarkoitus liftata Turkuun. Hän ehti Korjalle, jossa katosi jäljettömiin. 18. elokuuta helsinkiläinen perhe meni sienimetsään Degerbyn kylän Inkoossa. Melkein heti kun he saapuivat metsään, perheen isä löysi mädäntyneen ruumiin. Ruumis oli kääritty muovipussiin ja peitetty sammalilla sekä oksilla. Inkoon poliisi hälytti keskusrikospoliisin paikalle, joka aloitti metsäetsinnät. Kävi ilmi, että uhri oli kuollut henkirikokseen. Myöhemmin uhrin henkilöllisyys vahvistettiin Salme Metsänikulaksi. Uhrin omaisuudesta oli kadonnut muun muassa kamera, 3 sormusta ja vyö. Kesti kuitenkin yli kuukausi ennen kuin poliisi sai kiinni murhasta epäilyn miehen. Sitä ennen uhriksi joutui 2 alaikäistä tyttöä. 17. elokuuta 17-vuotiaat Ritva Raijas ja Pirjo Laiho liftasivat Helsingin Pitäjämäeltä äitinsä luokse Hyvinkäälle. Perille he eivät kuitenkaan koskaan saapuneet ja muutaman päivän kuluttua heidät ilmoitettiin kadonneiksi. Viimeinen todiste heidän olinpaikastaan oli 14. elokuuta Hämeenlinnantien sillalta Keimolan läheltä. Kaikki tämä tapahtui vain päivää ennen Salme Metsänikulan ruumiin löytöä. Muutama päivä tyttöjen katoamisen jälkeen miesporukka oli Hyvinkäällä hiekkakuopalla etsimässä tarkkuusammuntapaikkaa. Hiekkakuopalla yksi miehistä huomasi koivikossa muovikelmun, jonka alta pilkisti ihmisen jalka. Koivikossa oli 2 ruumista. Vainajissa oli myös ulkoisen väkivallan jälkiä. Tyttöjen omaisuutta oli löydetty Helsingin alueelta. Löydettyjä esineitä olivat revityt valokuvat sekä laukku. Valokuviin jääneelle sormenjäljelle löytyi poliisin rekisteristä osuma. Sormenjäljet olivat Ensio Koivusen. Helsinkiläinen 40-vuotias kaivurikuski. Ensio Koivusen kuulustelujen aikana oli Laihon ja Raijasen surmapaikalta löytynyt Koivuselle kuulunut hius. Koivusen kotoa löydettiin myös kamera, joka oli Salme Metsänikulan omaisuutta. Ennen korkeimpaa oikeutta Ensio Koivunen vietiin mielentilatutkimukseen. Lääkärin lausunnon mukaan mies oli narsisti ja psykopaatti, joka oli riistänyt naisten hengen täydessä ymmärryksessä. Oikeudessa Koivunen tuomittiin elinkautiseen 3 murhasta. Myöhemmin korkeammassa oikeudessa sanottiin, että näyttö ei riitä teon tahallisuuden osoittamiseksi. Aiemmin tuomitun elinkautisen vankeustangaistuksen sijaan Koivuselle määrättiin 25 vuotta kuritushuonetta 3 vapauden riistämisestä, törkeästä kuolemantuottamuksesta, törkeästä pahoinpitelystä sekä 1 väkisin makaamisesta.